Hallituksen kokouksen pöytäkirja on päätöspöytäkirja, eli sinne kirjataan kokouksen päätökset. Aina aika ajoin tulee käytyä keskustelua myös siitä, että tulisiko sinne kirjata sitä keskustelua, mitä kokouksissa käydään, ja jos kirjataan, niin miten kirjataan. Mun oma näkemys on se, että tapauskohtaisesti kannattaa ehdottomasti ne keskustelutkin sinne kirjata, sillä ne kokouspöytäkirjat ovat tietynlainen kronologinen tiedonantoväline sitten toiminnanjohtajille ja seuraaville hallituksen jäsenille. Jos mitään keskustelua ei sinne pöytäkirjoihin kirjata, on hankalampi päästä kiinni siihen aiempaan sielun elämään, mitä siinä yhtiössä ja hallituksessa on ollut. Niiden keskustelujen kautta pääsee myöskin kiinni siihen, että minkä takia jotain asioita on päätetty siinä kyseisessä hetkessä, ja myöskin siihen, että minkä takia jotain asioita ei mahdollisesti ole tehty ja minkälaista keskustelua on käyty sitten sen päätöksen ympärillä. Hallitusten kokousten pöytäkirjat numeroidaan juoksevasti ja ne pöytäkirjat arkistoidaan luotettavasti allekirjoitusten jälkeen. Hallituksen kokouksen pöytäkirjan allekirjoittaa sekä hallituksen puheenjohtaja että sitten isännöitsijä, jos hän on paikalla ollut. Tyypillisin tapa on ehkä se, että koko hallitus sen pöytäkirjan allekirjoittaa, mutta se ei ole välttämättä pakollista. Sähköinen arkistointi on erittäin suotavaa. Meillä kävi tuossa just yhdessä yhtiössä sellainen tilanne, että me löydettiin vuosikymmenten takaa nämä päätöspöytäkirjat ja kuinka ollakaan siinä yhtiössä oli just äsken ollut tulipalo. Onneksi mitään tällaisia ei tuhoutunut, mutta riski niille on aina tietenkin olemassa. Mielenkiintoinen nyanssi meidän lainsäädännöstä on se, että hallituksen kokousten pöytäkirjat ja erilaiset osakasmuutosilmoitukset pitää säilyttää koko yhtiön olemassaolon ajan. Olisi kiva nähdä ne yhtiöt, mitkä on perustettu 1900-luvun alussa, että missä siellä on kaikki ne pöytäkirjat olemassa. Sen sijaan tilinpäätökset ja muuthan tarvitsee säilyttää vain 10 vuotta. Hallituksen kokouksen pöytäkirjathan eivät ole julkisia dokumentteja, eli niitä ei sellaisenaan ole tarkoitus jakaa kenellekään, mutta yksittäisellä osakkaalla on oikeus saada tietää päätöksistä ja päätöksen perusteista, mitkä liittyy hänen hallinnassa olevaan osakehuoneistoon. Hyvä tapa on se, että hallitus tiedottaa kokouksensa päätöksistä muita osakkaita kokouksen jälkeen. Tällä lisätään sitä päätöksenteon avoimuutta ja läpinäkyvyyttä sekä luodaan sitä luottamusta sen hallituksen toimintaa kohtaan.